Pinkki, Pilvi, Intro, Ursus Factory, te olette sellaisia, joita musiikkilehdistössä on hehkuteltu. Miksi teet on hehkuteltu? Jengi vaan dikkaa varmaan siitä, että tekee tollaista musaa juuri nyt. Hmm. Syystä X, varmaan siitä syystä, että me ollaan niin hyviä. Ei lisättä. Ei ollut mitään lisättävää. Joo, tässä juurikin merkillisiä asioita. Tässä kun olette ehtineet tehdä jo jokusen äänitteen, mitä niitä nyt sanoisi? Montako alpeellista musiikkia teillä oikein on? No, me on julkaistu siis 2 EP:tä ja sitten 1 pitkä soitto ennen tätä. Voisi sanoa, että tämä on nyt 2 EP:tä oli aluksi ja nyt tämä on meidän toinen LP. Mm. Tämmöisillä vanhankantaisilla hassulla termeillä ilmaistunut. Niin joo, koska kuitenkin musiikki liikkuu striimeissä, niin sitä varten mä just kysyin, että mikä tässä on. Eli kaikesta päätinä, niin te ette ole adult-oriented rock-yhtye, eikö siis album-oriented rock-yhtye. Ai ollaan vai ei olla? Ette ole, vai oletteko? No siis se on se, mitä mä ainakin mietin joka päivä, tai tällä levyllä on jotenkin paljon semmoista jotenkin AOR-meininkiä, mutta kyllä meidän fanit keskimäärin on kuitenkin varmaan alle 40. Joo. Niin, vaikka on niitä yli 40-siäkin aika paljon, mutta kyllä me nuorisomusiikkia ollaan. Mutta kyllä sitten album-oriented, että sanotaan, että siihen suuntaan tämä levy nyt ainakin meni. Et kyllä tämä on niinku albumikokonaisuus. Niin. Epäilemättä, koska tämä oli siis Pinkki Pilvi intro. Eli siitä sitten lähtisi seuraava kappale. Onko tämä yleisön hämäämistä vai johdattamista johonkin suurempaan kokonaisuuteen? Kyllä siinä johdatetaan nimenomaan suureen, ehkä ja myös vastavoimana, kun edellinen levy lähti niin kuin aika suoraan kuin hauki rannasta, niin tällä kertaa haluttiin jotenkin pohjustaa tunnelmaa ja yllättävällä ja jotenkin kiehtovalla eeppisellä tavalla. Siinä on arkistonauhoite Karjo Väinöläisen, vähän tunnettu 70-lukulainen runoilija. Materiaalia siinä, joka pohjustaa meille tähän Pinkki Pilvi-nimiseen matkaan. Ja seuraavan viisinähän sieltä lähtee tähdistö, että kyllä sitten lähdetään silti isoissa meiningeissä heti. Me lähdemme seuraavaksi tähän kappaleeseen Pakko mennä keskukseen. En ole ehtinyt, kun tämä on julkaistu tänään vasta, niin varmaan monikin on tuolla noin kummastellut, että mikä meiningin nimi on. Te ette ole antaneet kenellekään muulle kuin Jarmo Saarelle kuultavasta. Jep. Kyllä, tässä biisissä ehkä palataan sinne mun mielestä perus Ursus Factoryn asioiden äärelle, että vähän erikoinen komppi jytisee ja räytään siihen päälle ja riffi iskee kuin nyrkki turpaan. Kuulostaa hyvältä. Mutta pakko! Onko sul myynnis poistoja? Osatko se suunnistaa, poika? Mitä tätä pääsee poistumaan? Mitä tätä pääsee pois? Kauheaa, te aiotte pilata Suomen räpin. Mitä teillä on sanottavaa tähän, Jussi Allu? No, se on hyvin kauheaa ja vielä kauempaa sitä tekee se, että kun äsken puhuttiin, että ei olla edes ensimmäisiä, jotka sitä yrittävät. Ehkä me ollaan 2010-luvun raptori sitten. Niin, vaikka toi alkoi kyllä enemmän niin kuin Pääkköset yhtyeen. Joo. Tulee apuun Eila, tai mikä Anja se nyt olikaan silloin, eläinrääkkäystä. Nekin aloittivat huumorilla. Eikä nyt ole vain niin, että Ursus Factorykin on aloitettu huumorilla joskus yhtyeen. Se täytyy nyt ihan for the record sanoa, että ei. Että huumoriyhtyeestä ei ole kysymys millään tavalla, vaikka huumori on osa meidän musiikkia, niin kuin on myös osa elämää. Hmm. Tai sillä lailla, jotenkin. Se on välillä vaan, se on mielenkiintoinen ilmiö, että jos musiikki edes jos huumori edes sipaisee musiikkia, niin se on todella vakava asia. Joku saattaa kuolla. Jep. Se tekee niin vaikeaksi. En tiedä, pitäisikö mennä nyt mahdollisesti johonkin keskustelupalstalle tästä näin itkemään. Periaatteessa niin. Joo, mutta kyllähän tämä on niinku aika diippi levy on, että vaikka siinä omat ilkikuriset hetkensä varmasti on, mutta niin syvällisiä asioita, ettei sanotuksi saa, eikö vaan? Tai sai sanotuksi 14 biisin verran, mutta jep, nimenomaan. Tässä ei nyt leikitä todellakaan, koska seuraava biisi on nimeltään eksistentiaalinen biisi. Se kertonee kaiken. Se kertonee kaiken. Mikä on elämän tarkoitus? Ei tule vastausta.
vive compagnie drusei. Radio Helsinki. Nyt ollaan niin vaikeiden asioiden äärellä, että on pakko kysyä, mitä perjantai-iltana pitäisi tehdä. Pistäkää tää levy soimaan ja tehkää itsellenne lasillinen karilla piimää. Ja... Oho, raju meininki. Rakastakaa. Siis Jussi, mitä Allu, onko sulla drinkkivinkki tälle iltapäivälle illalle? No kyllä toi Coffin Crispy, toimii tilanteessa kuin tilanteessa. Ai että, sitä niin kuin alkoholitonta olutta aiotaan pistää elämän risaiseksi. Jep, kyllä. Oletteko te ajatelleet, että ihmiset voivat villiintyä teidän musiikin tahtiin? No kyllä, kun tässä muutaman vuoden on sitä keikkaakin vetänyt, niin tullut semmoinen empiirinen tulos todistettu. Että kyllä siitä aika moni on villiintynyt, mikä tietysti on ehkä se kovin asia, mikä jaksaa ajaa tätä eteenpäin. Että kyllä ne, se on kiva, että se tarttuu, koska itsekin villiinnyn meidän musiikista. Tästä tulee, paras fiilis on se, kun itse villiintyy ja yleensä villiintyy. Ja silleen, no sivutuottajana joskus tietysti se voi kiihdyttää jengen alkoholin kulutusta. Ja siitä voi tehdä analyysiä, vasta-analyysiä ja miettiä, mitä siitä on mieltä. Mutta kyllä mun mielestä lähtökohtaisesti se on vaan helvetin hienoa, kun soittaa, ja sitten just oltiin yhdellä keikalla tuossa Siilin järvellä, ja kun olimme soittaneet keikan loppuun, niin yksi kaveri, joka ei ollut koskaan ennen nähnyt meitä, avaa kätensä ja huutaa tälleen, että tämä oli voimaannuttavaa! Sitten on sellainen fiilis, että jes! Yep. Että kyllä tätä on lähdetty tekemään tällä idealla, voimaannuttavaa. Kuulostaa hyvältä. Ursus Factory ei vuonna 2019 tee kesäfestivaaleja, vaan kesäretriittejä. Voimaannuttavat Ursus Factory-retriitit saatavissa ympäri Suomea. Kyllä. Mitäs siellä oikein tapahtuisi? Mikä olisi sellaisia käsityksiä, mitkä voisivat teitä voimauttaa? Tai siis oikeastaan siis niitä ihmisiä, jotka tulevat sinne. Yoga, mindfulnessi. Kyllä. En mä tiedä, mulla ei ole niin paljon itsellä kokemusta. Mä oon ollut kerran saunajoogas. Se oli kyllä ihan jees. Mutta ainakin voisi olla, meiks kaikkiin retriitteihin kuuluu sellainen alkuääni. Ja sit se muistuttaa jo itse asiassa aika monta meidän biisiä. Meidän alkuääntä ja sit vähän hytkyy. Lähdetään semmosista tosi peruskehollisista tunteista, jotka siirtyvät kohti rytmiä. Onko teillä koskaan tapana niin kun, kiihdyttää yleisöä epänormaalein tavoin, että siis nyt ajatellaan, että rockibändi menee lavalle ja soittaa rockia. Mutta jos te tekisitkin sillä, että ottaisitte tuon öllyöömin niin kuin miettikää, että jos te olette esimerkiksi jossain provinssirockissa esiintymässä, siellä on useampi tuhat ihmistä, niin sitten aloitatte vaan, että sitten kun jengi alkaa mölisemään, niin te alatte ikään kuin siitä kutomaan tätä juttua. Mun tekisi mieli sanoa, että me ollaan varmaan tehty jotain vastaavaa. Kerran Hämeenlinnassa oli semmoinen spessu kyllä, semmoinen. Ei, se ei ole ihan, ja kiitos tästä rohkaisusta, se oli arvokas, että sä heitit tänne, ei ole tehty festareilla, mutta... Ei niin. Niin, kun mä just muistin, että se oli jotain vastaavaa, tai toi oli, sä oot kyllä hyvin sisäistänyt meidän bändin luonteen, koska toi oli pinnallista. Voi olla, että ei ole tapahtunut, mutta se kuulostaa niin hyvältä. Mä muistan sen hetken, että viime kerran, kun oltiin suistolla Hämeenlinnassa, niin jotenkin se tavallaan sen keikan fiilissä, rockin henki vei sen sellaiseen hyvin, hyvin onomatopoettiseen meininkiin pitkäksi aikaa. Että kitara oli tippunut lattialle ja se vaan kiersi ja sitten siihen päälle jotain semmoista. Sitä on vaikea toistaa. Toivottavasti joku on radioaalloilla, joka oli Hämeenlinnan keikalla ja muistaa ja ehkä on siitä jotain äänitettä, mutta se oli hienoa ja ehkä liittyy vähän semmoiseen fiilikseen, mitä äsken kuvailit Njassa. Kiitos siitä. Niin, no tämä tekee kyllä mielenkiintoiseksi se, että miten tässä nyt sitten pitäisi suhtautua. Miksi se rockin ekstaasi on sitten aina siellä lopussa? Miksi se voisi olla ekstaasi siinä alussa ja sen jälkeen sitten vaan rauhoituta? Erittäin hyvä kysymys ja erittäin hyvä idea myös. Todellakin, ehkä se on sellainen klassinen kaari. Niin, kyllä se varmaan perustuu johonkin. Mä väitän, että se menee ihan lihas niin kuin tasolle, että pitää päästä vähän lämpimäksi ennen kuin. Että kyllä ne pikajuoksijatkin tekee sellainen pienen lämmittelylenkin. Tai en mä itse asiassa tekeekö, mutta kyllä mä oletan, että en ole fysiologi, mutta... Mutta se voi olla, että pikajuoksijat saattaa kuunnella Ursus Factoria, koska sehän on ihan tiedetty fakta, että suomalaiset MM-kisahiihtäjät, ainakin jotkut, kuuntelee Ursus Factoria. Ketkä?
se oli se. Se ei ollut Iiro Niskanen, kun se oli se toinen. Joku, joka voitti jotain. Joku, joka voitti jotain. Niissä viime talvi olympialaisissa. Jos olet radioaalloin, niin ota yhteyttä Urs Factory Facebookiin. Nyt se nimi katosi mielestä. Vaikka hiihtofaneja ollaan, ehdottomasti. Onko näin? Tai Allu varsinkin. No mä huomasin, että Allussa on, niin kun mä katsoin siinä, että sä harrastat jotain urheilua. Vai onko se vaan rumpalin, niin kun olet niin kehollinen rumpali? Niin, no silloin tällöin harrastan jotain kaikenlaista urheilua. Mitäs urheilussa harrastat? Mä oon aika monipuolista. No, ne kakista ulos vaan. No painon nostaa jonkun verran ja käyn myös juoksemassa. Ja... Eikö sä hommannut suksetkin justiin? No suksetkin hommasin, joo. Mä nyt on ollut niin huonot kelit, ettei oikein päässyt. Niin, siitä miinnostui vasta viime vuonna. Niin. Mutta se on, siis vedät sä luistele vai vedät sä pertsaa? No mä vedän huonosti luistellen. Faijaa vähän yrittänyt opettaa. No niin, mutta vielä... kyllä se siitä lähtee. Terkut vaan Allu Faijalle, se on ilmeisesti kova hiihtäjä ja hyvä voitelemaan suksia. Ja terkut myös omalle Faijalle, se on hyvä DJ. Onko? On. Mikä hänen DJ-nimensä on? DJ Jukko 52. Oho, missä on keikkoja? Keikkoja on vähän siellä sun täällä Espoossa, silloin täällä on ainakin ollut, joskus Helsingissäkin. Mutta se on aika UG-homma, että on kaikki löydä. No niin, kerros Faijas mixtapeista. No, soittaa ainakin Ursus Factory silloin täällä ja Eurotransea. Ja sit sitä semmoista, olisiko niinku jostain Lähi-idän alueet semmoista transea, joka on semmoista kolmijakosta. Se on kovaa kamaa. Mä en oikein tiedä sitä genreä, mutta kunnon tykitys. Jep. Joo. Ehkä joo, DJ Jukko 52 on ollut joskus DJ:nä UFN keikan jälkeenkin. Että ehkä tämä tapahtuu taas joskus. Niin on. Afganistanilaista transea, mä kysyin. Joo. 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 Toi on kyllä raju. Plus sitten, että klassikko punkki Ramonesta ja tällaista. Mut, joo. No niin, mutta se kuulostaa erittäinkin hyvältä. Sehän kuulostaa juuri minun ikäisten miesteni suosikki meiningiltä. Meillä on ihan omat menot. Ja näin, kyllä te tajuutte sitten, kun tuutte tähän ikään. Miten hytkytään. Mutta hytkytä ja notkuta. Mutta oletteko te ajatelleet, että tekisitte myöskin jotain semmoista, mikä olisi niin kuin sitä afganistanilaista transea? Tässä sanotaan, että... itse ainakin, kun tekee musiikkia, niin mä otan inspiraatio tosi paljon kaikista erilaisista äänestä ja musiikista, mitä kuulen. Ja mä oon hirveän kiinnostunut musiikista, joka tulee myös muualtakin kuin Amerikasta. Ja sillä lailla, että jo tällä levylläkin on pieniä vaikutteita. Esimerkiksi tuossa pakko mennä keskukseen kappaleen biittipuolen suunnittelussa sain oivallista apua ystävältäni Premiltä, joka tulee Nepalista, ja siinä on vähän tälleen kulttuurisesti approprioitu kuitenkin suht kohteliaasti, mutta kuitenkin tällaista nevarijuhlabiittiä, ja se teki siitä sen. Niin, tämä on kyllä surullista, että tekin olette mennyt tuohon appropriaatioon. Se on, mutta afgaanitekno ei olla approprioitu vielä. Ei olla. Selvä. Mutta olisiko niinku mitään sellaisia megatrendejä nyt tälle tulevalle keväälle ja kesälle, koska nyt selkeästi jo aurinko antaa meille niinku loistoansa ja kertoo, että latu on valaistu. Sulanut latu on valaistu. Megatrendejä, siis niinku meidän... Niin. Teidän pinkin loistava maailmankaikkeuden. Mä luulen itse asiassa, että niin kuin jotain semmoista kaunista, että se voisi olla meidän kevään teema. Että on sen synkkää väkivaltainen menneisyys meillä, niin, niin. Toki sekin pysyy, mutta mä luulen, että jotain semmoista nimenomaan aurinkopaistetta ja kaunista. Ette ivaa enää ihmisiä, niin kuin mistä herkkiä ihmisiä, jotka menee kallioon itkemään. Ei. Niin. No hyvä. Tähän on hyvä lopettaa nyt. Kiitos kaverit, että tulitte tänne, Jussi ja Allu, ja toivotan teille timanttisia keikkoja. Ja menkää hankkimaan Pinkki Pilvi Ursus Factory-levy, joka on tullut Mons Recordsilta, eli Kepa. Kertokaa nyt tuo vaitelias levymoguli, että miksi hän sainasi teidät? Oliko Kepalla jotkut pahat mielessä? Tai rahat mielessä? Mä en vieläkään tiedä vastausta, mutta me on paljon pohdittu sitä, että
en mä tiedä. Haastatelkaa Kepeä tästä aiheesta. Jep, kun me ei olla myöskään koskaan tavattu kyseistä herraa, eikä juuri kukaan muukaan, me ei tiedetä miltä hän näyttää, mutta erittäin mukavasti vastaa sähköpostiin ja meillä on kyllä ollut tiivis yhteistyö, mutta mystinen hahmo myös meille ja monille muille Mons-artisteille. Ehkä se vaan diikkaa meidän musaa. Ja mä oon kuullut sellaista huhua, että Kepe on ollut joskus nuorempana töissä Pasilan kirjastossa. Mm-hmm. Ja jotenkin tää niinku kirjastosedän fiilis mun mielestä sopii tähän Ursus Factorin diggailijan profiiliin, niin kuin myös moni muu ammatti. Mutta niin. Mä tiedän just semmonen niinku, onpas tässä nyt vähän äkki väärää, että kun mä en jaksa tätä keskivertoa. Jep. Hyvä. Tästä on hyvä jatkaa. Kiitoksia.